Tiguaq. Saana. Nathan. Arja. Oh, nää menee tänne. Persiettikohtauksia. Täältä tulee toisia. Nyt sieltä on kaksi taas mennyt tonne. Tititsi. Sanoit sä äiti, ettei saa roikki sään. Nyt siellä on Dines ruoka. Dine. Se kävi anna mennä sinne, kun se äsken kävi etsi ruokakupilla tuolla. Dine. Mikä? On ne pissi. Me isken povari. Thank you.
Oho, mahdollisimman ison kupin löysin. Nyt taitaa kyllä olla niin, että siellä on vesi jäässä siellä kupissa. Mihin tää ruokaa? Tonne vielä tarvitsen.